Ai vittu. Se muuten hän hakkaa sua sitten. En mä tiedä. Eihän tää lopu. Loppu. Niko! Mä kuolen, Timon. Vittu mäkin löysin. Miksi? Siltä sais slime ballin. Kato. Aa? Aa, vittu vittu. Dark Oak Log. Dark Oak Logeja. Oi vittu, sori. Dark Oak Logeja, oot se tosissas? Pelkiä plänkkejä, vittu. Mä oon tehnyt kaikista plänkkejä. Miks sä oot tehnyt plänkkejä niistä? No ku vittu, ei hätää. Kato. Eikö? Ei oo hätää. No sä saat hakea, jos sä oot lai. Elikkä furnace keskelle, ja furnace keskelle ja ylös ja alas. Ei ku hei, mikä vaan logi ois käyny? Mä en käännytän takaisin. Mä ajattelin, että aika helvetin perseestä jos... No ne ei siis, sehän on ihan selkeetä et se... Ui saa, ooo! Jätiä vai? Oi täällä on kubeja, overworld kubeja. Onko? Ai, ei kun tässä vampilla. On, mä että sä näin. Noniin! Et uskalla käydä halaa antaa creeperiä. Mitä? Halo? On. Oliko? Emeraldeja ja ingotteja. Täällä on... Rotten Potato ihan hirveesti. Nice. Leather Cap, missä on Thorns 3. Porkkanaa. Mä en tiedä, onko sulla sitä vielä. Oh. Mä hukun. Ei vittu! Älä jaks, ei. Ei saa. Ei vittu. 5/5. Ei saa. Mitkä koordinaatit sulla on? Sano, mä haluun tietää. Miinus 4000 ja miinus 4200. Kummallekin. Terve. Terve. Semmosta. Joo joo, hakataan nuo puut vittu ja pelkkää vittu bambua vitusti. Paskan vitut. Puuta saa ulkoa niin saat. Ei vittu, hän täällä voi kävellä. Ei saatana. Ei muuta kuin. Ei erittäin eeppistä. Nyt koko paska paskaksi. Holy shit! Pitäisikö vetää, juosta silleen? Ei saa. Oi vi! Lakaanko sulla? Kyllä. Herran jumala. Ehkä mäkin tuun kokemaan tämän. Jos ehdit. Eiku hetkone. Ei saatana vittu. Meni miekka rikki. Herran jumala. Ai nyt te katkotte niitä sieltä alapäästä vai? Joo. Joo. Tuli muutama stack. Mitä tää tapahtuu? Joo mä oon. Mä lyön tän pohjan nytte. Joo. Uis. Ai vittu. Hajas. Mitä helvi? Joo. Ui vittu. Jaji. Täysiä pohjaa. Niinku palasia vaan sataa. Get pranked, bro.
Semmonen. Hello, Timantteja taas. Ebi. Vittu, vois kerääkin noin, kun sais sen saatana. Taas Timantteja. Mitä? Kolme settiä timantteja. Oo. Hyvä luola vissiin. Toinen jos, joka ei oo aktivoitu. Löysit zombi Pikmin mutsun ja ratsast... mutsun. Niin. Ja ei siitä sen. Vittu Mira. Ei ollu mun vika, mä lähden menee. Mäkin lähden menee. Oletteks te käyny mun talolla? Häh? Ei myös tiedä missä se on. Pitäis on tappaa koirat vielä. Stop! Se katos. Ei helvetti. Tällä kertaa mä oon valmiina pelastamaan tän. Sekin meni. Se instana, en mä kerennyt edes tekee mitään. Ei mulla oo sitä! Ei helvetti. Nyt voi sanota, että joo, ei olla pelattu koko päivä. Mitäkään jos mä nyt join. Otakko kiinni sen? Mä tiedän, onko liishi. Onko se sulla se liishi? Sä just otit sen siitä maasta. Te haluat nyt tälle. Takas tohon keskimmäisenkin. Mitä? Tuo. Täällä on vittu susi, mitä helvettiä. Ammata pois. Sä vaihdat kobleportaat pois ja laitat siihen blokkeja, että saat lehmän helpommin. Mitä vittua sä teet? Miks sä teet näin? Ei vittu! Holy fuck! Toi kästi vetelee täällä vittu! Oho, mitä vittu! Ei oo, ei oo voläkki. Ei jumalauta, tää on ollut kirjasto joskus. Uutista. Niko? Näit sä ton? Kävi. Aha. Mä oon taistellut tilanteessa. Ei jumalauta! Niko, teet sä matkin mua, teet tällainen samanlainen. Tarvitko Pearlin vielä? En tarvitse. Niko, mä en mene nytten. Joo. Eli hyvästi. Mitä vittua? Tää on. No. Varo, älä liiku.
Älä liiku. Voinko mä tulla sinne? Joo vittu, onks tää normispavni? Onks tää normispavni? En kyllä tiiä. Kuitenkin kun ei tullu eeppiset knockback-meemit ja ois hakannut mut alas. Mitä vittua? Mitä? Tuu tänne! Ai vittu! Katoin. Ai! Niko! Mä en tuu takasin. Kyllä tuun kattoon, että mitä on mun lehmien tilanne. Pitääkö mun tehdä Nikosta lehmä? Ai! Ei, älä vittu, mä kuolen! Mitä helvettiä, Niko? Oi, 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 oi! Siinä, siinä. Kato! Toi jahtaa sen toi äijä. Ai vittu. Hei, kolemi! Et vaan heilautti. Mä lähdin tuu. Ainut vaan, että mun hiilaa niin vitun hitaasti. Niin, siinä on aika paska saturaatio. Nyt ois sä mitään muitakin ruokavaihtoja. Eläintarhalle. Niin! Meillä on ihan syömä apua. Pete lyö pari kertaa, se vaan rupee miettii. Mistä vitusta se sai lihaa? Mitä vittua? Eli liha on paljon parempi niin ruoka. Sepä kiva tietää. Joo, joo. Mun ilme just äsken. Tuliko ötökkä? Tuli. Tuliko? Joo, siellä se on. Ei saatana. Ylintesti. Ylintesti. Au. Mites tän, miten se pongi toimii? Oh. Mitä vittua? Mitä vittua? Vittu märkä, voi. Kato, Niko! Kato tätä vittu hullua. Mitä? No kattoo äkkiä. Äkkiä kattoo. Joo. No. Missä oot? Miten se tekee? Miten se tekee tuon? Näköjään. Mitä? Mä menin vittu lasin läpi! Siis tolleen mä olin silloin siinä, tiedätkö, kun mä teleporttin sinne Endstonein sisään. Miten? Avasko niinku arku vai kävelikö se vaan siitä? Eikö mä teleporttasin, niin mä heitin ton vitu pearinen tonne vitu niinku laatikon päälle sille jotenkin. Ehkä mäkin otan vähän enemmän, mä otin vaan muutaman sitä kilistä. Ai niin joo! Väärä reikä vittu. Vittu juoksi vaan siitä alaspäin menevästä reiästä alas tänne vittu. 5/5. Vittu. Niinhän ne aina kun se tekee harvoin videoita, niin ne on kaupallisia yhteistyötä. Onks se normaali, että sieni on näin korkea? Ei! Vittu! Vittu! Mä ajan se! Oh! Ei mitään! Niko! Niko mä kuolen! Ei vittu! Huutista. Flyingista nyt enemmän. Ei jumalauta nyt saatana. Me oltiin parin tuhan... Ei vittu! No. Haluatko kuulla eeppisen faktan? Sä oot siellä Vasaran mestassa. Me oltiin jonkun 3000 blokin päässä kotoa.